Ihan tulee niinkö... Nyt kyllä tulee joku déjà vu-ilmiö niinkö... Selvästi mieleen. Musiikki vaan muuttuu. Ja puomi. Vilikkupuomi. Mutta niin vahva déjà vu-ilmiö ja taas tällä huoneessa vaan ootellaanko. Mutta ei nyt tällä kertaa ootella sitä tuulta tai sen tuulen loppumista. Vaan nyt ootellaan sitten tämmöstä juttua täällä. Joo. On se hyvä, että mulla on tää sateenvarjo, niin tässä ei kastu niin kovasti. Nyt jos ei se aamu olisi kovin pakkassa sitten, että se ei nyt olisi ihan jäässä tää. Kyllähän se hyvä on, että en ole enää armeijassa. Täällä on niinku jokisen elämä. Jos nyt tulisi mieltä... Tupa 17. Valmistautukaa tupaa kaappia siisteystarkastuksen aikaa 2 minuuttia. Toimikaa! Ei tulisi mitään. Ei kerrassaan, ei kyllä tulisi mitään. Miestä ovelle, tupa 17. Tämmönen ajopäivä oli tämä laulutti. Brysselistä tänne, tulossa katuun. Mikä liian tommonen? Kavasakin ihan se on ihan selvä. Eikä mulla laseja, vaan onko ne niin kumessa mun lasit, kun mä en huomannut etsiä. 800. Näitä ihan uusia malleja, niin ei niitä tunnista. Mennään kattoon, se ei tässä kengät kastu kovin, että missäs täällä on se meikäläisen. Meikäläisen kevyt tiijusteluajoneen. Kyllä mä sen tänne jätin, mutta katsotaan, onko se täällä jossain. Joo, tänäänhän se sataa tässä illan aikana, niin oliko se 13 milliä. Tarkoittaa, että se lumena tulisi, se olisi 13 senttiä. Oli ennusteessa. Kyllä mä tänne jonnekin pyörän jätin, mutta katsotaan, onko se joku jo napannut. On täällä joku. Onhan täällä joku. Ihan selvästi. Kyllä se siinä säilyy yö. Aamullahan se sitten lumiajoneen oli ja räntä joo.
8, C ja M. Koska nyt ei ollut tuulta niin paljon siinä, niin otettiin nämä tyyneajot. Tyyneajot siinä. Niin kuin silleen. Joo, kyllähän ne tässä kuivuu, eihän siinä mitään, kun käyttää aikaa koko vuorokauden tähän hommaan. Mutta tuo takkikin, niin se ei ole ikinä ollut niin hiekkainen kuin kerrassaan. Niin no mitä, kun voitte kuvitella, että ajetaan hiekkatietä, ajetaan, siis asfalttia mä ajan, mutta niin kuin jos olisi ajettu hiekkatietä, hiekkaahan siellä on ollut siellä tiellä, niin toistasataa kilometriä ja rapaa lentää, niin voi mahdoton, kun se oli hiekkainen. Tuonne varmaan kilon verran hiekkaa tuli tuonne kylppärin lattialle, kun mä kuumalla suihkuveilla putsasin sen, niin voi mahdoton sentään. Ihan. Mutta mä kävin tuolla kauppamarketissa Kiivissä, ostin 4 mantariinia ja tommosen pullon ja ei mulla vieläkään nälkä. Mä niin paljon söin aamiaisilla, että 10 leipää ja 3 kuppia kahvia ja ai niin, tänne tulee valo. Niin ei mulla yhtään nälkä. Niin ja sitten täytekakkua jaettiin siellä kävelykadulla, niin 2 isoa palaa, semmoista tämmöstä. Näin korkeita ja leveitä ja pitkää, että ei Suomessa puhettakaan, että semmosia kakunpaloja siellä jaettaisi. Ei mitään jakoja niin. Täällä jaetaan ja totta kai piti 2 kertaa kävellä sit se katu tunnin päästä niin kuin toiseen suuntaan. No niin, terveppä terve. Joo, eli vappu aamua vaan sinne studioon myös. Tässähän tulee pieni akkutesti samalla, eli yön on tässä ollut vähän viliposessa ja katsotaan miten lähtee Rubikin kuutio käyntiin. Lähteehän se käyntiin, mutta nyt mä en siis voitella nuo ketjut, kun on märkä keli. Tai oikeastaan just sen takia, niin hyvin tässä on säilynyt, tämä ei ole mitään ongelmaa ollut, että ei edes jälkiä ympärillä. Mutta namiskuukkelithan tässä on vähän lumiset ja kaikki. Mutta ei se ole mitään muuta kuin puhistaa ja ajaessa ne kyllä sitten karsiutuu pois. Kypärätelineet täällä on hyvin huomioitu motoristit, eli kypärätelineitä on pantu tasaisin välein ja jo niin kuin huomaatte tuossa noin, niin sama koskee tonne päin, niin niitä ne on laittanut kyllä. Joo, ei paista aurinko, suulen siinä ikke, en nyt. Ei vielä ainakaan, katsotaan miten se RV 55 on nyt ajokunnossa sitten. Ja sekään ei välttämättä meinaa mitään, vaikka se on ajokunnossa, että sehän on sitten taas eri asia, että mitä sillä matkalla sattuu. On se kuitenkin sen 85 kilometriä pitkä. Niin siinä voi käydä silleen, että vaikka alakuun pääsee, mutta sitten ei pääsekään niin kuin perin loppuun asti. Kun tulee sitten lunta taas siellä. Niin tää on semmonen Rubikin kuutio vähän, että tätä sitten vähän niin kuin saa asetella. Kulkee lumella. Mutta joo, ei mitään muuta kuin iloisiin kuulemiin ja näkemiin toistaiseksi tästä näin Lillehammerin kylästä ja katsotaan, ollaanko sitten lomissa seuraavalla kerralla. Sitten tuossa iltapäivän alussa. Tai puolelta päiviähän tästä kauaa sinne ajat tietysti. Mutta kiva, kun oot jaksanut, vaikka et aina jaksa pysyä kanavalla, niin arvostan sitä. Ajetaan rauhassa ja hengessä. Moi moi. No niin. No en mä nyt tonne on menossa kyllä tolle tielle 27, mutta on tänne jotain uudistusta tullut, eli ihan hyviä tämmöiset infotaulut. Takapuoli mulla on märkänä. Se tunne, kun vesi tulee ensimmäistä kertaa sisään, niin se ei ole ihan hääviä. Mä lähdin näillä kakkoshousuilla matkaa, MP-asuun mitkä nää on, mutta luulin, että kakkosversiolla pärjää, mutta eipä pärjääkään. Ringepuu on tuonne, olisiko 4-5 kilometriä ja sinne asti oli valkoisena kaikki tienoo. Tässä on niin kuin ensimmäistä kertaa niin kuin sulana. On tänne vähän satanut tälleen, mutta niin kuin näkyy, niin pellot on ihan vihreänä tai ruskeana, keltaisena ja tälleen.
Olihan se aika laaja se pilvialue ja tuolta vähän niin kuin yrittäisi paistaa läpi. Että ringepuun jälkeen se piti tulla kyllä se aurinko, että tuossa on kohta vami ja sitten sijoa. Otassa ainakin pitäisi paistaa aurinko ohtaa. Fiilis on mahtava, hauska pyörä edelleen ajaa, vaikka pylly kastuukin. Mutta masentavaa olisi, jos ei olisi tätä pyörää nyt matkassa ja pylly olisi silti märkänä. Rengas on vaan tämmönen vähän sliksi keskeltä, mutta se on tämän tyylinen tämä. Onko tää se Race Attack vai mikä tää nyt on? En mä muista, mutta se on tommonen vähän niinku ei hyvää päivää sateella keli rengas. Tämmönen näin, mutta ei muuta kuin jatketaan.